Loppiaistarina. Olipa kerran kaunis prinsessa. Kun hän täytti 20 vuotta, linnassa järjestettiin tanssiaiset. Prinsessalle esiteltiin monta komeata prinssiä, mutta hän ei osannut valita puolisoaan heidän joukostaan, sillä prinssit olivat toinen toistaan komeampia ja urheampia. Sitten prinsessa keksi jotain. Hän pyysi leipuria leipomaan suuren kakun. Ennen kuin kakku pantiin uuniin, prinsessa pudotti sormuksensa sen sisään. Seuraavana päivänä hän jakoi kakun kaikkien prinssien kesken. Kun kakun sormuksen löytäjä työnsi sormuksen prinsessan sormeen, prinsessa painoi prinssin hiuksille oman kultakruununsa. Tämä tapahtui loppiaisena, ja sen takia tuona päivänä on monissa maissa vieläkin tapana syödä kakkua, jonka sisään on piilotettu jokin pikkuesine. Sen löytäjä saa kruunun ja voi olla 1 päivän ajan kuningas tai kuningatar.